linkki kelpas. Perhana, mikähän siellä on taimen varma. Harjuksia mä olin täällä klinkillä yrittämässä, mut päätinpä nyt heittää tohon taimen niskallekin vielä yhden heiton. Taimenhan se siellä. Eikä muuten tuu heti. Sehän on sitkeä. Rupee ihan vapakäsi väsymään. No. Yes. Yes. Mahtavaa. Pinturitaime. Ja vielä vanhalla kunnon klinkillä. Mito taas vähän haavilla. Joo.